kuulemaan tämän sunnuntain evankeliumitekstin, joka on kirjoitettuna evankeliumissa Markuksen mukaan sen 9. luvussa. 6 päivän kuluttua Jeesus otti mukaansa Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen ja vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen pois toisten luota. Siellä hänen ulkomuotonsa muuttui heidän nähtensä ja hänen vaatteensa alkoivat hohtaa niin kirkkaan valkoisina, ettei kukaan vaatteen valkaisija maan päällä voi sellaista saada aikaan. Sitten heille ilmestyi Elia ja hänen kanssaan Mooses ja nämä keskustelivat Jeesuksen kanssa. Pietari puuttui puheeseen ja sanoi Jeesukselle, Rabbi, on hyvä, että me olemme täällä. Me teemme 3 majaa sinulle ja Moosekselle ja Elialle. Hän ei näe tiennyt, mitä sanoa, sillä he olivat kovin peloissaan. Samassa tuli pilvi, joka peitti heidät varjoonsa, ja pilvestä kuului ääni. Tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä. Ja yhtäkkiä, kun he katsahtivat ympärilleen, he eivät enää nähneet siellä ketään muita kuin Jeesuksen yksin. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Ollessani 15-vuotias ja aika monta vuotta sen jälkeenkin, minä kävin perjantai-iltaisin Slöyn nuorten illoissa Helsingin Kertsissä. Silloin kun minä siellä kävin, ne järjestettiin täällä tämän kirkon kellarissa ja Kertsissä käyneet vähän vanhemmat nuoret opettivat, että meidän paikkamme on tuolla parvella joka sunnuntai tuon suuren taulun alla ja niin minäkin Pyhäsydämen kappelille tieni löysin. Noista vuosista riittäisi tarinoita kerrottavaksi paljon enemmän kuin teillä on halua tai aikaa tänään kuulella, mutta siitä huolimatta otan vapauden kertoa yhden niistä. Kerran vuodessa tuolloin järjestettiin ja järjestetään edelleen Helsingissä nuorten tapahtuma, johon kuuluu konsertteja, raamattuopetuksia ja kaikkea muuta mukavaa. Nykyään tuon tapahtuman nimi on Ihmeellinen viikko ja sen aikana järjestetään nuorten lisäksi ohjelmaa myös kaiken ikäisille, muillekin kuin nuorille. Mutta silloin kun minä kävin täällä Kertsillä, niin silloin tuo tapahtuma järjestettiin tuossa aivan naapurissa Kallion urheilutalon uimahallin yläkerrassa olevassa suuressa salissa ja silloin se oli pääsääntöisesti nuorille suunnattu tilaisuus. Slöyn nuorten porukallamme eli Helsingin Kertsillä oli tuolloin tapana järjestää joka vuosi niin sanottu Kertsispektaakkeli, jonkinlainen enemmän tai vähemmän suureellinen näyttämötaidetta hyödyntävä esitys, jolla yleensä oli myös jotain sanottavaa tekijöittensä lisäksi myös kuulijoilleen ja katselijoilleen. Noita Kertsispektaakkeleita, niitä suunniteltiin ja harjoiteltiin ja puvustettiin ja lavastettiin valtavalla innolla ja lavalla tekemässä olivat lähtökohtaisesti kaikki mukana, jotka eivät keksineet jollakin tekosyyllä kieltäytyä. Minulla oli kuitenkin valtava pulma ja ongelma, joka hankaloitti merkittävästi osallistumistani tämän lavadramaturgian toteuttamiseen. En nimittäin millään koskaan ikinä kyennyt muistamaan vuorosanojani. Harjoitus toisensa jälkeen takelteli repliikeissäni. En sen takia, etten olisi rohjennut puhua, kyllä minä aina olen uskaltanut suuni avata usein silloin, kun olisi pitänyt olla hiljaakin, vaan sen takia, että en kerrassaan kyennyt muistamaan, mitä minun olisi missäkin vaiheessa kuulunut sanoa. Samaistuinkin hyvin siihen, mitä evankelista Markus opetuslapsi Pietarista tänä aamulla meille kirjoitti. Hän ei näe tiennyt, mitä sanoa, sillä oli kovin peloissaan. No, kenraaliharjoituksessa vain tunteja ennen tämän meidän huikean showmme yhdistettyä kante- ja jäähyväisesitystä minä sain kokeneelta näyttelijältä hyvän neuvon. Hän sanoi, älä ajattele yksittäisiä repliikkejä, ajattele koko tarinaa, ajattele tarinan kokonaisuutta. Mieti, mistä tässä tarinassa on kysymys. Itse asiassa ei ole niin väliä, sanotko juuri ne sanat, mitä siellä käsikirjoituksessa lukee,
Mutta jos sinä ymmärrät kokonaisuuden, silloin sinä tiedät, mistä puhutaan. Jos ymmärrät kokonaisuuden, tiedät, mistä puhutaan. Ja tällä evästyksellä minä nyt vien teidät ja meidät tämän päivän saarnatekstiin sisälle. Jos ymmärrät kokonaisuuden, niin tiedät, mistä puhutaan. Ilman kokonaisuuden hallintaa päivän saarnatekstin tapahtumat näyttäytyvät ainakin minulle hieman vaikeina ymmärtää. Jeesus nousee vuorelle, vaatteet hohtaa, vanhan testamentin kavereita saapuu paikalle, Pietari ehdottelee jonkinlaista majanrakennusta, pilvi laskeutuu, ääni kuuluu, tilanne on aivan yhtäkkiä ohi. Mutta jos sallit minun rakentaa sinulle hiukan kokonaisuutta ja kontekstia ympärölle, tarjota käteesi muutamia palikoita tämän kokonaiskuvan hahmottamiseksi, niin teen sen kolmessa hyvin lyhyessä vaiheessa. Ja aloitetaan niistä ensimmäisestä, jonka on otsikoinut sanoilla, on kaikki niin kuin ennenkin. Tuolla kirkastusvuorella siellä kuullaan sanoja, jotka on kuultu ennenkin. Tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä. Muistatko tai oletko kuullut nämä sanat joskus aikaisemmin jossakin? Ainakin Jeesuksen kasteen yhteydessä hänen uransa alkupäässä nuo sanat ovat kuuluneet taivaasta. Väitän kuitenkin, että tie kirkastusvuorelle, tie tämän sunnuntain evankeliumitekstin tapahtumiin on alkanut jo paljon paljon kauempaa kuin vain Jeesuksen kasteen hetkestä. Raamatun kirjakokoelman ensimmäinen osa, Vanha testamentti, kertoo siitä, kuinka Jumala luo kaiken hyväksi, mutta sitten ihminen ottaa ja kääntää hänelle selkänsä. Jumalan ja ihmisen välit menevät rikki. Loukattu osapuoli, Jumala, jonka luoma ihminen oli päättänyt kääntää selkänsä luojalleen, ryhtyykin itse valmistelemaan tilanteeseen ratkaisua. Jumala ei odota, että ihminen ymmärtäisi tai edes kykenisi tilannetta selvittämään, vaan Jumala antaa jo aivan Raamatun alussa lupauksen Messiaasta, valitusta kuninkaasta, joka tulisi antamaan rauhan ja sovinnon. Ja läpi Vanhan testamentin historian Messiasta, rauhan tuojaa, häntä odotetaan. Kuitenkin moni, ellei jokainen, odottaa kuitenkin yhteiskunnallisen, sosiaalisen, valtakunnallisen tason rauhan tuojaa. Siis parasta, mitä kuvitella saattaa. Kun Vanhan testamentin aika päättyy ja Kristus syntyy ensimmäisenä jouluna tähän maailmaan, hän tulee tavalla, joka täyttää kyllä kaikki lupaukset, mutta silti tavalla, joka ei sovi Messiasta odottaneiden ihmisten mielikuviin. Ei palatsia, eläinten talli. Ei hovia, köyhä perhe. Ei mukanaan sotajoukkoa tai viisasten tiedemiesten ryhmää, vaan kalastajista koottu uskollisen seuraajan joukko, joiden roolissa useinkin korostuu kutsu uskolliseen seuraamiseen ennemmin kuin analyyttiseen ymmärtämiseen. Heitä, joita Jeesus opettaa, hän opettaa vertauksin ja vaikein sanoin. Ja keitä Jeesus parantaa, hän kieltää kertomasta tapahtumista yhtään kenellekään. Ainoastaan 12 apostolin valitulle joukolle hän selittää tapahtumia ja usein niitäkin näköjään mieluummin vähemmän kuin enemmän. Huomaa siis, että se talliin syntyminen ja ne jouluevankeliumin tapahtumat, mitä vuosi vuodelta sydän läpättäen täällä joulukirkossa seuraamme, ne eivät ole jonkinlainen virhe huti maailmankaikkeuden suurimman mediakampanjan alkusysäyksessä. Ei. Talliin syntyminen on aivan linjassa koko Kristuksen kaiken toiminnan kanssa. Se ei tapahdu suurilla lavoilla ja massojen edessä, vaan hiljaisuudessa ja aivan varovasti. Vain noille 12
tapahtumien syvät merkitykset uskoen ja usein silloinkin tietäen, että moni niistä sanoista jää ymmärtämättä. Jumala siis murtautuu omaan maailmaansa kuin varas yöllä. Omistaja käyskentelee omilla maillaan salaa ja laitapuolen kulkijaksi verhoutuneena. Hän, jolla on kaikki valta, todella ottaa orjan muodon. Ja juuri ennen meidän evankeliumitekstimme tapahtumia on Kristuksen tien yläpuolelle kerääntynyt aivan erityisen synkkiä pilviä. Matka Jerusalemia kohti on alkanut. Ja Jeesus on juuri lausunut ääneen hyvin karun totuuden. Hän joutuu ristille surmattavaksi. Opetuslapset eivät voi ymmärtää näin raskasta tulevaisuuden kuvaa ja ryhtyvätkin jo vastustelemaan opettajaansa. Niin on kuitenkin tapahduttava, vaikka opetuslapset eivät tuolloin vielä saa ymmärtää, mistä on kysymys. Tässä käteesi ensimmäinen palikka. Tässä ensimmäinen palikka, se, että Jeesus ei riehu lavoilla, suurilla lavoilla, isoilla kamoilla, vaan tulee hiljaa kuin varas yöllä. Ja sitten toinen palikka nimeltään huipulla tuulee. Tätä tummaa ja alati synkkenevää taustaa vasten aamun evankeliumitekstin kirkastusvuoren tapahtumat, ne loistaa kuin kirkas valon heitin pimeässä yössä. Ne ovat jotain aivan muuta. Immanuel, Jumala meidän kanssamme, ei ole kuulostanut eikä näyttänyt Jumalalta meidän kanssamme, mutta nyt tapahtuu jotain muuta. Kristus ottaa kourallisen opetuslapsia mukaansa ja kapuaa vuorelle yksinäisyyteen pois sieltä, missä vauhti kiihtyy ja kansa viihtyy. Ylhäällä vuoren rinteellä siellä tapahtuu merkillisiä asioita. Opetuslapset saavat katsella, kuten evankelista Johannes kirjoittaa, hänen kirkkauttaan, jonka isä ainoalle pojalle antaa. Opetuslapset saavat katsella hetken aikaa kourallinen heistä, miltä Jumala vallassaan ja voimassaan voi näyttää. Vaikka ihmisten ja väkijoukkojen keskellä Jeesus kulkee vaivojen keskellä, usein jollain tavalla jahdattuna, pois ajettuna, ainakin jotakuta pakoillen, murtautuu hetkeksi tuolla kirkastusvuorella näkyviin se totuus, joka on kyllä ollut koko ajan läsnä, mutta piilotettuna. 2000 vuotta sitten tällä telluksella kulkenut mies ei ole vain viisas opettaja, juutalainen rabbi, vaan hän on Jumalan rakas poika, jolla todella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja Jeesuksen seurassa Mooses ja Elia, vanhan testamentin ajan juutalaisuuden edustajat. Mooses, joka oli johdattanut valitun kansan, siis Jeesuksen esivanhemmat, pois Egyptistä omaan maahansa, jossa kansa nyt asui. Ja oli antanut sille Jumalan lain 10 käskyä. Ja siellä oli Elia, joka edusti profeettoja, heitä, jotka olivat halki vanhan testamentin ajan kertoneet israelilaisille siitä, että Kristus, Messias, on tulossa. Mooses ja Elia, he saivat nyt nähdä työnsä tulevan päätökseen. He olivat kumpikin omalla urallaan tehneet töitä, tehneet tietä Jeesukselle. Mooses keräsi Jumalan kansan egyptiläisten joukosta ja johdatti heidät vaellukselle kohti omaa kotimaataan, jotta kerran olisi olemassa se omassa maassaan asuva Jumalan kansa, joka odottaisi Messiasta ja ottaisi sen vastaan. Voit nyt ehkä kysyä, eiväthän hänet omansa ottaneet häntä vastaan. Eivät kaikki, mutta nuo 12. He olivat siellä ja heidän työnsä ansiosta sinä ja minä tänään täällä Kalliossa tiedämme Kristuksesta. Ja Elia oli siellä, jonka edustamien profeettojen tehtävä oli kertoa Jeesuksesta, joka on tulossa. Eikö profeetoille käynyt huonosti? Heidäthän usein teloitettiin, voit jälleen kysyä. Kuka heidän sanomaansa kuuli? Ei kaikki, tuskin monikaan. Mutta silti riittävä määrä, että sinä ja minä olemme tänään täällä.
Kristuksen tie ei pääty kirkastusvuorelle. Hetkellisen kunnian loistosta hänen tiensä vie ripeää tahtia alas maan syvimpiin paikkoihin asti. Ensi alas kirkastusvuorelta ja sitten ylös Jerusalemiin, Golgatan keskimmäiselle ristille ja uudelleen alas Tuonelaan saakka. Tässä toinen palikka käteesi. Ja nyt kolmannessa ja viimeisessä vaiheessa me ryhdymme sovittelemaan näitä palikoita yhteen ja katsomaan, että saadaanko näistä palikoista kahdesta sellaisesta palapeli aikaan. Kirkastusvuoren tapahtumat asettuvat paikalleen keskelle messiaissalaisuuden sävyttämää tummaa kuvaa. Messiassalaisuus tarkoittaa sitä, että Jeesus kulkee omassa maailmassaan salaa ja ihmisten torjumana. Hän on vanhan testamentin lupaama Messias, Jumalan poika, mutta kansa, joka ei mitään muuta niin paljon odotakaan kuin omaa Messiastaan, ei häntä huomaa, sillä hän ei täytä niitä vääriä ja vääristä lähtökohdista nousevia odotuksia, joita hänen ympärillään Messialle asetetaan. Kirkastusvuorella Jumala kuitenkin kolmen todistajan, Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen läsnä ollessa, vahvistaa suurella, ihmeellisellä ja kokemuksellisella tavalla sen, mitä Jeesus on sanonut ja joka näiden opetuslasten tulee ymmärtää, kun ylösnouseen Kristuksen aika vielä myöhemmin koittaa. Kristus on Jumalan poika. Se kaikki, mitä Jeesus on puhunut ja mitä hän on opettanut, sen hän on todella tehnyt jumalallisella tiedolla ja taidolla ja vallalla. Uskokaa häntä, hän tietää, mistä hän puhuu. Nuo kirkastusvuoden tapahtumat, ne ikään kuin valavat sitä pohjaa, jonka lopulta ylösnousemuksen sinetöiminä antaa näille opetuslapsille sen järkähtämättömän uskon ja tiedon siitä, että se Jeesus, jonka kanssa he ovat saaneet viettää aikaa, todella on Jumalan lupaama apu ja vastaus sinun ja minun hätäämme. Vastoin kaikkia odotuksia nuo apostolit lähtevät myöhemmin viemään evankeliumia ylösnouseesta Kristuksesta, Jumalan pojasta, kuoleman vallan voittajasta eteenpäin kaikkeen maailmaan, vaikka se tarkoittaa lähes kaikille heille epätoivoista kuolemaa. On nähty, on kuultu, koettu ja ymmärretty lopulta jotain niin suurta. On saatu vakuuttua siitä, että oma ajallinen elämä ja kuolema eivät sittenkään paina enää vaakakupissa liikaa. On mentävä, on kerrottava. Ja me tänään täällä Pyhän Sydämen kappelissa me olemme ikikiitollisia heille, että he menivät ja he kertoivat. Sillä niin me saamme tänään täällä uskoa ja olla matkalla taivaan kotiin. Voi olla, että tuntuu, että kirkastusvuoren tapahtumilla yksinänsä ei olisi meille kovin paljon annettavaa. Mutta yhdessä ylösnousemuksen kanssa ne lukitsevat varmoiksi totuuksiksi muun muassa seuraavat Jeesuksen sanat. Kaikki ne, jotka Isä minulle antaa, tulevat minun luokseni, ja sitä, joka luokseni tulee, minä en aja pois. Mutta sillä, joka syö minun lihani ja juo minun vereni, on ikuinen elämä, ja viimeisenä päivänä minä herätän hänet. Minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun, saa elää, vaikka kuoleekin. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskotko tämän? Aamen.